Moikka moi! Tänään tehdään sellainen 10 minuutin core-treeni. Mulla on 5 liikettä. Jokaista liikettä tehdään noin minuutin ajan ja sitten me tehdään 2 kierrosta. Tää on oikein oiva paketti sinne koko keskivartalon treeniksi. Lähdetään pidemmittä puheitta liikkeelle ja ensimmäinen liike meillä niin, että tuut istumaan sinne sun matolle, mitä välineitä et tänäänkään sen kummemmin tarvitse. Tuut istumaan takanojaa ja ensimmäinen liike meillä on Russian Twist. Nojaa taakse, käännä vähän häntää alle ja sitten lähdetään liikkeelle. Kierrä ylävartaloa puolelta toiselle. Mitä suurempi noja sulla on sinne taakse, niin sitä tiukempi liike toki on. Ja aina siinä liikkeen tiukimmassa kohdassa kannattaa vähän puhaltaa ulos. Sieltä saat silloin vatsakorsettiin lisää tiukkuutta. Puolessa välissä mennään. Kaikki muut liikkeet meillä on niin, että tehdään koko minuutin ajan samaa, mutta seuraavaksi mennään tuonne kylkilankkuun ja siellä tehdään sitten puoli minuuttia per puoli ja oikein nopeilla vaihdoilla. 10 sekuntia jäljellä. Hyvä, ja vaihtuu. Käänny kyljelle. Hyvä kyynän noja, siellä on hyvä lapa, hartia, tuki. Polvet koukkuu. Kannat polvet päällekkäin ja sitten lähdetään liikkeelle. Eli nosta lantio ylös ja laske alas. Molemmat kyljet tiukkoina, vatsa sisään, hyvä kannatus. 10 sekuntia jäljellä tätä puolta. 1 nosto vielä ja sitten vaihda puoli. Hengitä sisään, ulos hengityksellä. Lantion pohja vatsa tiukaksi, nosta lantio ylös. Aikaa vastaan tehdään, eli toistoja voit tehdä just sen verran kuin mitä sä tänään ehdit. Vielä olisi sellainen 10 sekuntia tätä jäljellä. Ja se riittää. Käänny selin makuulle. Jalkapohjat sillai yhteen. Jalkojen välissä on ikään kuin salmiakki. Ulos hengityksellä taas piukista lantion pohja vatsa, nosta selkä ja pakarat ylös. Ja minuutti mennään. Napakka puristus sieltä pakaroista. Tarkista, että lantion puoliskot nousee samalle korkeudelle. Puolivälissä ollaan ja myöskin koko kierroksen puolivälissä, eli tämän liikkeen jälkeen on enää 2 liikettä jäljellä. 20 sekuntia, anna mennä. Ja viimeiset 10. Ja se on siinä. Nosta jalat koukkuun semmoiseen pöytäasentoon. Ja täältä lähdetään liikkeelle, ojenna toista polvea suoraksi jalkaa sinne lähelle lattiaa. Lanneselän notko pysyy koko liikkeen ajan samana. Pikkusen saa kääntää sitä häntää alle, eli lantiota kupille. Pidä kyljet sileinä, eli ne alimmat kylkiluut, suoliluuharju, siellä on sulle vaijeri ikään kuin.
ja pidät sen tiiviinä, niin myöskään kylkiluut ei sieltä nouse kohti kattoa. Vatsa tiiviinä pakettina. Mitä alemmas ojennat jalkaa, sen raskaampi liike. Ja jos tarvit helpotusta, niin pidä polvi koko ajan koukussa ja lasket sieltä vain koukussa jalkaa alas. Ei ole kuin 10 sekuntia enää jäljellä ja sitten lähdetään viimeiseen liikkeeseen. Okei, hyvä. Käänny tuonne kyynärrajalankkuun. Eli kyynärpäät sinne olkapäiden alle ja käännät häntää alle, selkä suoraksi, vatsapiukaksi. Nosta lantio ilmaa. Ja täältä tiputtele vuorojaloin polvia sinne alustaa kohden. Pyri kannattelemaan myös pää. Puoliväli. Säilytä hyvä lapatuki. Kannata niskahartia. 20 sekuntia jäljellä. Ja 10. Ja se on siinä. Laske polvet alustalle. Pakita taakse. Eka kierros on tehty. Mitään sen kummosampia taukoja ei ole tänään tässä ajatus pitää. Jos niin tarvitset, niin pysäytä video hetkeksi ja tuut sitten kohta toiselle kierrokselle mukaan. Okei, mennään samalla lailla sitten Russian Twistillä lähtee liikkeelle, eli sinne takanojaan istumaan, käännät häntää alle, pidä rinta auki ja sitten kierroilla liikkeelle. Tämähän on siitä kiva treeni, että voi yhdistää johonkin muuhun tekemiseen tai sitten tehdä omanaan nopea hyvä jumppa. Puoli väli, anna mennä vaan. Jos tosiaan rupeaa hapottaa vaikka liikaa, tärisyttää, niin nouset sinne ylemmäs. Ja sitten taas, jos kaipaat lisää vastusta, niin nojaa enemmän taakse ja tee vielä runsaampia kiertoja. 10 sekuntia jäljellä. Ja sitten vaihdetaan sinne kylkilankkuun. Mä aloitankin tänään. Tai nyt tällä toisella kierroksella täältä toiselta puolelta. Hyvä kyynärnoja, polvet koukkuu. Vatsakyljet napakasti. Ja sitten lähtee lantion nosto. Sitä päällimmäistä polvea saa toki myös vähän avata kohti kattoa, jos kaipaat sinne semmoista pientä lisätvistiä liikkeeseen. Kylkilantio nousee tuonne yläviistoon suoraan kattoa kohde. 10 sekuntia, niin vaihdetaan puolta. Ja sieltä vaihdo. Nopea vaihto ilman mitään sen kummosampaa. Melkein 10 sekuntia siinä kuitenkin herkästi menee. Tässä liikkeessä, niin kuin myös seuraavassa, niin sieltä ne lantiota tukevat syvät pakaran lihaksethan on matkassa mukana myöskin. Ja vielä semmoinen 10 sekuntia, niin sitten jatkuu sinne lantion nostosalmiakkiin. Hyvä. Tusselin makuulle. Kannat yhteen. Ja lantion nostoilla liikkeelle. Pyri pitämään polvet auki koko ajan. Ja tuohon
alavatsan päälle voisi laittaa vaikka tosiaan vatupassin tai kahvikupin, niin se siinä läikkymättä pysyisi. Eli tämmöistä heiluntaa ei haluta, vaan napakka asento. Ankkuroit kyljet sinne, tai kylkiluut sinne suoliluiden kanssa samaan linjaan, eli ei pääse vatsa pullahtaa. Pakarat piukaksi, hyvä rutistus sinne, ja 20 sekuntia olisi jäljellä. Ja 10 sekuntia. Hyvä. Nosta jalat pöytäasentoon. Polvet lonkkien päälle. Ankkuroi selkää, hyvä asento. Kyljet pitkäksi ja sitten ojenna. Vuoropolvea suoraksi sinne lattiaa kohden. Tosiaan, jos se selkä meillä on sieltä, karata kaarelle. Pienennä liikettä tai tee jalanlasku niin, että polvi on koko ajan koukussa. Parikymmentä sekuntia ja sitten meillä on enää se viimeinen lankkuliike. Se on tiukka sinne loppuun. Kymmenen sekuntia. Ja hyvä, riittää. Käännytään ympäri, viimeinen liike. Kyynärnoja. Polvet sinne hyvään lähtöasentoon. Häntää alle, alaselän notkot pois, hyvä kannatus. Polvet ilmaa ja sitten mennään. Täältä tiputtele vuoropolvea lattiaa kohti. Puoli väli, vielä jaksat, muista hengittää. Tää on tiukka. 20 sekuntia jäljellä. Ja 10. 5, 4, 3, 2, 1 ja aika. Hei, kiitos! Kyllä Kore vatsapaketti kiittää ja ehkä ton viimeisen liikkeen ansiosta tulee myös hyvä hikikin sinne loppuun. Roosa kiittää, kuittaa. Nähdään taas seuraavien treenien merkeissä.